Rakas taivaanisä, me lähestymme vielä sinun kasvojasi. Herra, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi meidän sydämeemme. Tässä ja nyt. Sinun nimessäsi, vapahtajamme Jeesus. Aamen. Mä olen teille viime aikoina puhunut paljon tästä Jeremian kirjasta. Ja Herra antoi minulle sanan täältä Jeremian kirjasta 33. luku. Ja sen verran tästä luvusta sanon kokonaisuutena. Israelin kansa eli vaikeita aikoja. Babylonia hallitsija halusi vallata Jerusalemin. Ja Jeremia, Jumalan palvelijani, joutui tästä asiasta kertomaan, että näin tulee tapahtumaan. Mutta Israelin kansa ei oikein halunnut uskoa, että näin voisi tapahtua. Ja lyhyesti, kun puhutaan Jerusalemista, ja puhutaan Israelin kansasta, se on niin kuin pienosmalli tästä maailmasta, jossa palvellaan Herraa. Ja Jerusalemikin kuvaa jollakin tavalla sitä Jumalan lapseutta. Ja on paljon kristillisissä piireissä, että katseet on suunnattu Jerusalemiin, Israeliin. Mutta kun me luemme Jumalan sanaa, niin Raamatulla on vielä syvempi opetus meille. Eli kun tässä luvussa sanotaan, että Israel rakennetaan uudelleen, me voidaan olla sitä Israelia, se Jumala Israelia, joka tullaan rakentamaan uudelleen. Ja minun mielestäni tässä 33. luvussa myöskin tulee se profetia esille, että miten Jumala rakentaa kaiken uudeksi. Kaiken uudeksi. Jopa täällä viitataan siihen autioteen ja tyhjyyteen, missä ei ole ihmiselämää, ei eläimiäkään. Ja niin kuin ilmestyskirjassa meille kerrotaan 1000 vuoden jaksosta. Eli maa on autio ja tyhjä. Siellä ei ole elämää. Ja meille tässä luvussa minusta hienosti niin kuin kerrotaan siitä tulevaisuudesta, mikä meillä on edessä. Ja olen joitakin ajatuksia liittyen tähän lukuun kirjoittanut paperille. Eli tämäkin teksti, mitä nyt otan, niin on Jeremian 33. luvusta. Näin sanoo Herra. Minä olen tehnyt liiton päivän ja yön kanssa, antanut niille säädökseni, ja niin ne tulevat
ja menevät ajallaan. Yhtä mahdotonta kuin teidän on rikkoa tätä liittoani, eli Jumalan liittoa, yhtä mahdotonta on se, että minun liittoni palvelijani Daavidin kanssa rikkoutuisi. Minä olen luvannut, että hänen valtaistuimensa aina hallitsee. Hänen valtaistuimellansa hallitsee aina hänen jälkeläisensä. Tämä on mielenkiintoinen profeetia Jeremian luvun loppuosassa. Eräs henkilö, joka on hyvin vakavasti sairas, ja hänen uskonsa on joutunut äärimmäiseen koetukseen, koska tämä sairaus runtelee hänen ruumistaan. Onko Jumalaa olemassa? Nuo tuskaiset epäuskon sanat nousivat hänen huulilleen. Onko Jumalaa olemassa? Suuren tuskan, henkisen murheen alla ihmismieli horjuu. Näin hänenkin kohdallaan. Hän, joka on tunnustava uskova. Kun koettelemus menee äärimmilleen, ihmismieli joutuu koetteelle. Kerran eräs toinen henkilö kamppaili mielenterveytensä kanssa. Mieli oli epävakaassa tilassa. Ja hän sanoi, jos minä sanon jotakin sellaista, mikä on Jumalan tahdon vastaista, mielentilassa, jota en itse hallitse, antaako Jumala minulle anteeksi? Kerroin hänelle, Jumala tietää ja Jumala tuntee sinut. Jumala tuntee sinun sydämesi ja hän rakastaa sinua. Jeesus sanoi, minä olen valo ja olen tullut maailmaan siksi, ettei yksikään, joka minun uskoo, jäisi pimeyteen. Johanneksen 12.4.6. Eli Jeesus on tuonut meille valon, elämän valon. Ja hän on ainoa toivo. Jeremian kirjassa 33 ja 24. Siellä sanotaan, Herra on hylännyt ne kaksi sukukuntaa, jotka hän valitsi. Eli kun puhutaan historiasta, menneisyydestä, niin muut alkoivat sanoa israelaisista, että Herra on hylännyt heidän, ne kaksi sukukuntaa. Miksi he sanoivat noin? Koska pakkosiirtolaisuus oli israelaisten edessä. Se oli tulevaisuus, mitä Jeremia Jumalan sanansaattajana kertoi, että antautukaa babylonialaisille. Ja tällaista puhetta levitettiin, että Herra on hyljännyt heidän. Eli kun tulee vastamäkeen vaikeita koettelemuksia, voidaan ajatella, ihmiset voi ajatella, no nyt on Jumala hyljännyt, kun noilla on vaikeita.
Mutta ei se aina näin ole. Kuten tässä lähetyskertomuksessakin tämä tyttö, joka adoptoitiin toiseen perheeseen, Jumalalla oli suunnitelma hänelle. Hänen tuli kertoa evankeliumista perheelle. Mutta hänen itse täytyi ekana löytää se evankeliumi. Ja hän teki sen työn, minkä Jumala oli hänelle armossaan antanut. Eli Jumala käänsi hänen elämänsä voitoksi ja käänsi hänen kauttaan hänen perheensä elämän voitoksi. Mutta mitä Herra vastasi Jeremialle? Mutta minä, Herra, sanon näin, yhtä varmasti kuin se, että minä olen tehnyt liiton päivän ja yön kanssa, antanut niille säädökseni ja määrännyt lait taivaalle ja maalle. Yhtä varmaa on se, että minä en hylkää Jaakobin enkä palvelijani Daavidin jälkeläisiä. Me voidaan tämä soveltaa itseemme. Mekin saamme olla Daavidin jälkeläisiä, kun me olemme Jeesuksen seuraajia. Eli ei Herra ole hyljännyt meitä, vaikka näyttää, että seurakuntien voimat hiipuu, väki vähenee. Ei vain meidän yhteisössä, vaan muuallakin. Ei Herra ole hyljännyt omiansa. Jumalalla on oma aikataulu ja omat suunnitelmat meidän parhaaksi. Mutta se minä haluan kysyä. Kun Herra ei ole hyljännyt meitä, niin kuin hän sanoo, että on aurinko ja on kuu ja on tähdet ja on maalla on lakinsa ja taivaalla on säädöksensä. Että ne pysyvät ja ne on todistuksena siitä, että Herra on lastensa kanssa loppuun saakka. Mutta minä haluan kysyä, olemmeko me hyljänneet Herran? Ja sen tien, minkä hän on meille viitoittanut. Ja olemmeko me ihmiskuntana lähteneet kulkemaan omia polkuja, omia mieluisia, uskonnollisiakin polkuja? Vai haluammeko me pysyä sillä polulla, josta meille Jumalan sana kertoo, vaikka on satoja eri käännöksiä? Mutta on Jumala henki, joka voi johtaa meidät valoon ja Jumalan sanan kirkkaaseen totuuteen. Ja niin kuin siellä Raamatussa puhutaan Jumalan tulesta. Jumala antaa tulta meille. Eli tulta sitä Jumalan voimaa. Kulkea hänen viitoittamaa tietänsä. Meille Matteuksen evankeliumissa 4. luvussa, se on meille varmasti tuttuakin, mutta siellä kerrotaan Jeesuksen kiusauksista, suuresta koettelemuksesta, ennen kuin hän lähti julistamaan, tekemään sitä työtänsä ihmiskunnan hyväksi. Paholainen sanoi Jeesukselle kiusausten erämaassa, kaiken tämän minä annan sinulle, jos polvistut eteeni ja kumarrat minua. Jeesus sanoi, mene pois, paholainen, mene pois, saatana. On kirjoitettu, Herraa Jumalaasi, sinun tulee kunnioittaa ja ainoastaan häntä palvella. Meille Raamattu kertoo, että silloin paholainen jätti Jeesuksen rauhaan. Ja kun väkevät enkelit tulivat Jeesuksen luokse palvelemaan häntä,
Jumalan pojan auktoriteetillä hän ajoi tuon pimeyden ruhtinaan pois. Ja tämä on meillekin hyvänä esimerkkinä, että meitä ei koetella yli voimiemme. On suuri Jumala taivaassa, joka valvoo asioiden kulkua, asioiden etenemistä. Jumala voi sallia meille koettelemuksia, mutta miten me haluamme kohdata niitä? Otammeko sen Jumalan kädestä? Otammeko vaikeat sairaudet Jumalan kädestä? Elämän kriisit, taloudellinen ahdinko, ulkopuolinen painostus, otammeko me Jumalalta sen? Ja niin kuin kerroin tästä henkilöstä, että hän sanoi minulle puhelimessa, onko Jumalaa olemassa? Niin suuri tuska hänellä oli, kun näytti, että sillä sairaudella se sairaus oli saanut hänessä vallan. Minä sanoin hänelle, että Jumalalla on oma suunnitelma sinun elämääsi. Mutta vaikea on mennä ihmisen rinnalle, joka haluaa elää. Se on vaikeaa. Mutta se, miten me suhtaudumme itse siihen koettelemukseen, se on meistä itsestä riippuvainen. Et meillä tulisi olla se asenne, että vaikka päätä vietäisi, niin Herrasta minä en luovu. Meidän uskomme tässä hyvinvointiyhteiskunnassa, se on ikään kuin helppoa uskontoa. Ei meitä kukaan vainoa. Vaikka meillä onkin vaikeita sairauksia tässä yhteiskunnassa ja lääkärit on helisemässä, koska ei me pysty aina auttamaan. Mutta Jeesus, hän valmistaa pääsyn näistä koettelemuksista. Kun me ajatellaan, että Jeesus oli 40 päivää ravinnotta ja hän oli fyysisesti heikentynyt, Jumalan poika. Koetus oli viety äärimmilleen. No, joku voi sanoa, no eihän, kyllähän Jumala nyt kestää kaiken. Mutta se on annettukin meille esimerkkinä, että meidän uskoamme voidaan viedä äärimmilleen. Mutta kyseenalaistammeko Jumalan olemassaolon? Jos hän sanoo, että hän on asettanut auringon paistamaan ja kuun ja maalle lakinsa ja taivaalle säädöksensä. Ja hän sanoo, että minä olen Herra. Ja meidän on hyvä muistaa, että palvelevat enkelit ovat valmiita palvelemaan meitä. Äärimmillään olevan hätämme keskellä, mutta on monasti se tilanne, että me joudutaan niin kuin, tai me saamme päättää, että, ja se on se yksi asia, minä palvelen Herraa, oli mun elämäni minkälaista tahansa, Herrasta en luovu. Ja se on sellainen päätös, että se sielun vihollinen joutuu vetäytymään. Ja Jumalan enkelit pääsevät palvelemaan meitä.
Ja niin kuin Jeesus sanoi, että kirjoitettu on. Se on meille annettu suurena opetuksena. Ja Jeremias, hänhän oli vangittuna päävartiostossa. Sen sanan takia, mitä hän julisti, se ei ollut mieluista sanaa. Hän oli vangittuna. Jumala halusi häntäkin rohkaista. Hänestä sanotaan, että hän oli se itkuprofeetta. Mutta hän oli taisteleva profeetta. Hän ei luovuttanut. Ja Jeremian 33, 2 ja 3, siellä hänelle sanotaan, Herra sanoi hänelle, minä olen luonut kaiken. Minä päätän ja toteutan kaiken tahtoni mukaan. Sillä minä olen Herra. Ja ajatelkaa tämä ihmeellinen, tämä Raamatun jae. Vaikka sen ottaa sieltä irralleen, niin tämä on mahtava teksti. Huuda minua avuksesi, niin minä vastaan sinulle. Minä ilmoitan sinulle suuria ja ihmeellisiä asioita, joista et mitään tiedä. Kaiken sen kärsimyksen keskellä vangitulle Jeremialle tuli tällainen sana. Huuda minua avuksesi. Minä vastaan sinulle. Tämähän on meillekin valtava rohkaisu. Koettelemuksen keskellä. Mekin voimme huutaa Herraa avuksemme, koska Herra sanoo, minä vastaan sinulle. Ja hänhän ei lupauksiansa peru. Hän on luvannut ja hän pysyy sanassaan niin kuin on taivas ja maa paikoillaan, aurinko ja kuu. Ne pysyvät Jumalan voimasta paikoillaan. Ja Jumalan sana, Jumalan lupaukset ovat varmoja meidän elämässämme. Eli meille on annettu se hallitusvalta ja päätäntävalta. Minkä puolesta? Oman elämämme suhteen. Meille on annettu hallintavalta itsemme suhteen ja päätännän, mitä me valitsemme. Meistä riippuu, ketä me palvelemme. Kuka on meidän Herramme? Ja vielä sieltä löytyy Raamatun sana samasta kirjasta. Kiittäkää Herraa, Sebaotia, sillä Herra on hyvä ja hänen armonsa kestää iäti. Ja niin kuin täällä sanotaan, minä käännän tämän maan kohtalon niin, että täällä saadaan elää, niin, elää kuin ennen. Eli meillä on tulevaisuus ja toivo. Tämä maapallo on menossa omaan tuhonsa, niin kuin tiedemiehetkin sen jo ovat todenneet. Ja suuri hätä. Hallitus menee ilmastonmuutos ohjelma edellä. Hyvä asia. Mutta onko jo myöhäistä? Mutta se ei ole myöhäistä. Kenelle me annamme hallintavallan elämässämme?
Se ei ole vielä, ystävät, myöhäistä. Valitse tänä päivänä Jeesus. Seuraa häntä. Älä ota ihmisiä esimerkiksi, vaan ota Jeesus esimerkiksi, oppaaksesi. Ja niin kuin sitä puhujaa, josta mainitsin, hän kertoi miehestä, jolle Jumala oli antanut asioita, jotka toteutui toisen maailmansodan aikana ja jatkosodan aikana Suomessa. Mutta hän sanoi siitä miehestä, että hän luki Raamattua, eli edes takaisin. Hänellä oli Raamattu oppikirjana. Ja meilläkin, ystävät, on tämä pyhä kirja. Tutkitaan sitä. Vertaillaan tekstejä. Mutta muistetaan se, että Jumala on asettanut luonnossa asiat järjestykseen, päivän ja yön, maan ja taivaan, ja ne pysyvät, koska Jumala kannattelee niitä. Saakoon Jeesus johdattaa meitä tästäkin eteenpäin. Hiljennytään vielä rukoukseen. Kiitos Jeesus, että sinä, väkevä Jumala, sinä tiedät, missä vaiheessa tämä maailma on menossa, missä vaiheessa meidän elämämme on. Herra, me olemme heikkoja antamaan hallintavallan sinulle, mutta Jeesus, ole armollinen ja anna meille enenevää uskoa. Anna meille tulta taivaasta, Jumalan tulta, sitä tulta, mitä helluntaina kun annettiin ihmisille. Se ei ollut vain pyhää henkeä, vaan se oli tulta, uudistavaa tulta. Herra, jos me olemme olleet uskossamme hairahtuvia, anna se anteeksi. Ja kiitos siitä, että sinä olet sallinut meille erinäisiä koettelemuksia. Mutta kiitos siitä, että sä rakastat meitä. Ja sä oot antanut meille hallintavallan omasta elämästä ja valinnan päättää, kuka on meidän ylin auktoriteetti. Herra, minä haluan ainakin itse, että sinä olet minun auktoriteetti. Ja minä rukoilen näiden ystävien puolesta, että hekin tekevät tämän valinnan. Kiitos siitä, että mitä tahansa tässä maailmassa tapahtuu, emme tiedä, olemmeko huomenna elossa. Emme tiedä sitä. Mutta Herra, tässä hetkessä kiitos siitä, että me saamme palvella sinua. Ja kiitos sinun pyhästä sanastasi, joka on elävä, joka on kaksiteräinen kuin miekka, joka puhdistaa, uudistaa ja ravitsee. Kiitos Jeesus kaikesta rakkaudestasi. Sitä ihmeellistä rakkaudesta, jota sinä luonnon välityksellä meille välität. Lintujen, eläinten. Kiitos Herra, että autat meitä rakastamaan lähimmäisiämme, rakastamaan itseämme ja rakastamaan ennen kaikkea sinua. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen.